huomenta kaikille. Tänään me mennään kooriin risteilylle. No niin, täällä sitten odotetaan laivaan pääsyä. Meillä on tuommoisen pienen, me ollaan Överöön ohitte just nyt. Hei. No niin, hetkis, kato kun mä... Jämille kuvaille lippuja ja merkata ihan koltuja. Mennään maalle niin niitä ei kuitenkin mennä kannelle kuvaamaan, missä on tuon kuin Kristi tulee. Joo, ja Rosella. 20 euroa, eli tää on todella hyvä hinta. Kato vaan sieltä nyt päin. Joo. Hetki, sä voit ottaa ne jo. Oliks tää äiti se toinenkin? Tuoli. Joo. No niin, ollaan taas tultu tänne Tax-Freehin. Kengätkin 20 prosenttia, jos olisi hyvä.
kengät. Hei, tuolla on hieno ja pipoja. Mitäs syy sä itään nää? Mitkä tuon lenkkarit nyt, kun ei niitä tarvita? Anteeksi. Eli lenkkareita ei. No mitkä äiti näistä on syksy? Tota on loppupelissä, että istejät on meillä on tuon laivalta aina. Lakrit sä vois jotain ottaa ja ksylitolia vai? Joo. No hei, tässä siihen sitten. Tuonnempana ainakin on lakritsaa, mutta ainakin tota englannin lakritsaa. Katsoit näissä täällä niin jotain. Tässä on täällä niitä koronapistejä jossakin. Ihan tuolla on tullut. Kävi näin. Mulle tuli kohona. No, nyt mä joudun olemaan tässä hytissä sen kohonan takia. No, tässä ei nyt oikein enää ole mitään, niin kiitoksia katselusta, tykätkää, tiedatkaa, moikka!